lähetys. Piti tulla oikein tänne pääkallon paikalle katsomaan, että minkälainen säpinä täällä on, kun perussuomalaiset vaativat keskellä kesää eduskuntaa koolle. Syksyinen kelihän täällä on, mutta siitä huolimatta eduskunnan puhemies Anu Vehyläinen ilmoitti, ettei tässä mitään kiireitä ole ja syksyllä ehditään palata asiaan. Saa siis pääministeri Sanna Marin pitää ilmeisesti toisenkin päivän kesälomaa. Mikäs siinä? Mutta kuka olisi pari kuukautta sitten uskonut, jos joku olisi lyönyt vetoa, että torstaina 23. heinäkuuta pääministerinä on Matti Vanhanen? Eikä siinä kaikki. Tänään perjantaina pääministerinä on Timo Harakka. Mutta ei hätää, jos pelästyitte. Se on vain yhden päivän nakki nimittäin. Koko viikonlopun pääministerinä on Jari Leppä. Näillä eurooppalaisilla vipstaakeilla on sitten hauskoja nimiä, kuten nyt tämä elpymisväline, jota ennen vanhaan sanottiin korjaussarjaksi. Ja jos se menee vähän yli, niin saattaa olla, että tarvitaan defibrillaattoria, mutta ei nimi miestä pahenna, jos ei mies nimeä. Eurooppalaiset neuvottelut ovat siitä hauskoja, että niistä vähän kuin entisajan tuponeuvotteluista kävelee aina itse kukin voittajana ulos ja jokainen voi sitten saapastella omaan maahansa kehumaan saavutuksiaan, oli sitten vaikka Viktor Orban tai Mark Rutte. Mutta sitä en ole täällä Suomessa havainnut, että täällä olisi vielä kovasti ylistetty italialaisten neuvottelutaitoja, joiden ilmiselvästi täytyy olla aivan valtaisat. Mutta onneksi meillä on Suomessa Lapin puolustaja kansanedustaja Mikko Kärnä, joka heti kävi laadukkaasti muutaman tunnin analyyttisen pohdiskelun jälkeen kertomassa, että pääkaupunkiseutu hävisi ja maaseutu voitti. Tätä samaa informaatiota tosin ei ole kovin monien muiden hallituspuolueiden poliitikkojen viesteissä kuulunut, ja pääministerikin oli siitä kovin hiljaa tiedotustilaisuudessaan, että Kärnä saattoi paljastaa arran totuuden, että Helsinki saakin aina maksaa. Sitäkin sopii tietysti kysyä, että miksi juuri Suomi olisi ja suomalaiset sellainen valittu kansa, jonka pitäisi saada Euroopan unionista enemmän rahaa kuin mitä he sinne maksavat. Ja kovin vähin ovat jääneet nekin kysymykset, että kun kaikki kerran voittavat, niin voittiko Eurooppa? No jaa, ulkomailta. Eikös ollutkin mukavaa kuulla vähän muitakin kuin korona ja EU-uutisia tässä välillä. Brexit ei etene, kuinka turvallisen tuttu uutinen se olikaan. Ja Yhdysvaltain presidentti Donald Trump perui Floridaan suunnitellun republikaanien puoluekokouksen koronan vuoksi. Every vote matters. Mut joo, syksyinen keli, kuten kuvasta näkyy, vettä tulee. Mut ei hätää, kaikille lomalaisille onnellisia uutisia ensi viikolla nimittäin paranee. Tulee kesäkelit takaisin ja vielä on aikaa harjoittaa vaikkapa vihtasyklistä talouspolitiikkaa. Pysykää turvassa.